tästä lähtee Matias Honkala, Nevas Golf ja Rauta Nelonen kädessä. Katsotaan vähän Matiaksen swingiä. Pari palloa tästä takavinkkelistä ja sitten sen jälkeen 11 edestä. Rautaa sen takia, että Matias Honkalaa pidetään, sanotaan, että vahvuus on rautapeli. Pienten roota. Pelaaja antaa itse sitten oma lausuntonsa swingistä. Vielä tästä edestä yksi. Näin. Mennään Matias vähän tänne tuulen suojaan, niin äänikin kuuluu paremmin. Sanotaan ensin tervehdys Matias Honkala. Terve, terve. Nyt ollaan Nevas Golfissa, joka on ollut sun kotikenttä ihan siitä asti, kun sä golfin aloititte pikkupoikana. Mitä tää Nevas sinulle merkitsee? Se on kotikenttä ja mitä muuta? No, tänne on aina kiva tulla, varsinkin kun reissaa paljon, niin täällä on oikein kiva aina käydä pelaamassa ja treenaamassa. Ja ne on semmoinen tervetullut olo. No niin, mennään sitten tähän kauteen ja sä pelaat Challenge Touria. Tää on käytännössä sulle toinen kausi Challenge Tourilla, ei vielä täyttä pelikorttia sinne. Otettiin tuossa nyt 3 lyöntiä raudoilla. Sä oot raudoilla varsin vahva. Mihin se perustuu? Miksi nimenomaan raudat on sulle se paras asia? No, en tiedä mihin se oikein perustuu, mutta kyllä se aika toistustavasti lähtee semmonen pieni draw ja osuu aika hyvin yleensä mittoihin, niin kyllä mä siihen perustaa aika pitkälti mun peli. Se peli on tänä vuonna tuottanut Challenge Tourilla yhden top 10 sijoituksen, Nordic Leaguella pari parempaa sijoitusta alkukaudesta. Ja missä sä katsot tällä hetkellä pelaajana meneväsi? No tällä hetkellä se tarvis vähän terävöittyä swingiä. Siihen tarvii vähän enemmän toistettavuutta, varsinkin tiiltä. Niissä kisoissa, missä on pärjännyt ihan hyvin, niin mä oon lyönyt itse asiassa tosi hyvin, mutta putti ei ole sitten taas ollut ihan niin hyvässä tikissä, että olisi voinut ihan voitostakin pelata. Nyt seuraava kisa, jonka pelaat, on Vierumäellä, Vierumäki Finish Challenge. Minkälaisin ajatuksin? No, tietenkin sehän on kotikisa, niin oikein kiva päästä pelaamaan. Ja kyllähän sieltä tietysti hyviä sijoituksia lähdetään hakemaan. Niin, sinä ja lähipiirisi olette todenneet, niin kuin monella muullakin pelaajalla, että Challenge Tourilta pitäisi päästä Euroopan kiertueelle, DP World Tourille. Millä avuin sinne mennään? No, kyllähän se vaatii aika kovaa kautta. Että ei, Challenge Tourillakin on todella kova taso ja siellä on tosi paljon nälkäisiä jätkiä, jotka haluaa myöskin sitä top 20 sijoitusta, että pääsis sinne DP World Tourille, että kyllä siellä on paljon kovia kilpailijoita ja siellä pitäisi vaan olla nyt kovempi kuin ne muut. Niin. Sä oot pelannut juniorien Ryder Cupissa, voittanut amatöörien EM-kultaa joukkueena, voittanut Finnish Tourin kilpailuja, ulkomailta ei ole vielä ykköstiloja. Ykköstiloja, joko se tällä kaudella sitten voisi tulla vai onko peli siinä jirissä, että on? No kyllä se on näyttänyt ihan hyviä merkkejä välillä toi oma peli, että kyllä se vaan vaatii vielä 4 oikein hyvää rundia, niin kyllä mä sanoisin, että voisi tapella ihan voitostakin. Ja otetaan, kun me ajatellaan, mennään 5 vuotta eteenpäin tästä niin mitä uskot ja toivot, että tapahtuu? No kyllä toivotaan, että siinä vaiheessa oltaisiin jo noustu tuonne DP World Tourille ja siellä sitten tapeltaisiin kärkisijoista ja toivottavasti vähän majoreitakin olisi päässyt jo pelaamaan. Että. Sitten otetaan vielä tuohon Vierumäki Finish Challengeen, kun ajatellaan, että teitähän on montakin suomalaista, jotka siellä voi pärjätä. Nyt Roope ja Oliver esimerkiksi ovat näyttäneet
iskeneet yksittäisessä kilpailussa niin kuin sinäkin, niin mitä se vaatii? Onko Vierumäen kentällä jotain sellaista, mitä se pyytää, että siellä menestyy? No, niin kuin tuossa aikaisemmin jo Teemun kanssa juteltiin, niin kyllähän se Vierumäellä pitää pelaa oikein alhaisia tuloksia, että kyllä se pitkälti hyvä puttaaminen palkitaan ja tietysti kyllähän siellä hyviä tiilyöntejä ja rautalyöntejäkin pitää tehdä, että pääsee niille pöydipaikoille. Eli ihan niin sanotusti peruskamaa, ei mitään erillistä? Ei mitään erillistä. Eli toivotaan, että suomalaisia mahdollisimman paljon sinne löytää suomalaisia, sinua ja muita suomalaisia kannustamaan. Oikein paljon kiitoksia tästä haastattelusta, Matias Honkala, ja odotellaan sitä ensimmäistä voittoa. Kiitos.